Ville on kuollut. Moi. Sä oon kuollut. Periaatteessa ehkä. Ah, kiitti. Mitä mä just tein? Mä olin hieman konfiusta. Ei! Ai syödä, että kannassa mä olisin vielä tippunut tosta, niin sit mä olisin vaan mennyt. Mä olin silleen, oh, mä menin. Ei, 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 mitä? Eero! Mitä kai? That is some epic shit, Sampo. Sanotaanko jäi jumi, nyt taas päätti. No niin, vipu vaan täysin silleen sitten rattiin vaan. Minä katsoin. Mitkä onks toi harmaa tossa? Ei. Ja miksi sä menit Eero siihen? Sä olisit päässyt Mä. Ai, et se oli koira, mä tulin sun Eerossa. Näkyy Eero se kotona. Oh man, oh man. Ei oo kivaa! Sori. Mulla tuu metsä, johon metsä ei elää. Metsä, kyllä mä nyt tain ottaa sen riskikuva. Älä nyt hei! Mieltä sitä oppuu? Se tota tarkoitti jo mitään. Mä nora... Stay there. No mä en varmista, että se katuu. Sata sitten. Forris lens tuonne. Mä säästin sun henkesi, Billy. Niin säästin, mutta et kaveri. Ah, kato nyt! Mitä? Oh no! Yes! Ei, mikä taktiikka! Bruu! Oh oh, kuuleeks jotain, poika? Illegal moves! No niin, mulla on kuule 3 tyyppiä varmaan jos... Mulla on kuule 3 tyyppiä, olis tästä vittu vielä. Ja vielä toi ottaa vittu burn. Come on. Ja sit tuossa mun laatikon. Hei, toi Ville teki aika takia ton nenäs oli tossa. Mitä vittua? Se lentää silti vielä tuo... Mennä karkkoon! Yes! Ai, mitä? Eero, revolvi mies on kiinni. Mitä? Kyllä murelee. No niin. I don't do it. Jos tuntuu pätkään hullusti. Mitä mä kitsasin tänne? Wow, tuo on ikävä ase. Onks tää suojelua tarjolla? Oh, en no. Saa suojelua. No nyt kyllä tarvii! Jesus. You enjoyed that? Are you some kind of psychopath?